Hei Jysta! Me ollaan täällä! Sukka perkele nyt tänne niin kuin olisit jo! Hopi, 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 hopi! Helvetti, kun tuo tulliselvityksessä kuluu aikaa, kun virkailijat halus välttämättä vuorotelle hipelöidä mun partaan. Mä muistutan kuulemme jotain pyhää miestä. No kyllä ne hiplessa on jäänkin partaan silloin tullessa. Paria partaa. Käymiä läpi, että mitä sieltä alahyllyltä löytyy. Siis no. Kun lähinnä niitä kiinnosti ne sun tax-free tuliaiset, kun Egyptin ja yleensä islamilaisten valtioiden alkoholilainsäädäntö on vähän tiukempi kuin meillä. Niin kuin tää sukka, tällainen takapajula, no, diskossakin no. Tarjottiin keltaista jaffaa. Ja sit sitä kamerin kusesta keitettyä teetä. Toit sä mulle ne retkeilyvarusteet tai sen liikennelaitoksen helleasu? No en tuo. Tällainen karhea sarka hiertää niin vitusti tää tivuusissa. No mä sain sen sun viestin vasta lentoasemalla, et siinä ei sit ollut enää mitään tehtävissä, mutta... Älä jumala. Kerrotaan nyt kaikille kuuntelijoillekin, että täällä ollaan. Eli seuraavat 3 viikkoa Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelma lähetetään eri puolilta Afrikkaa. Minun nimeni on Josta Sundqvist ja yhdessä juontajakollega Aarne Tenkasen ja matkaemäntä Tarja Loposen kanssa toimitamme toivon mukaan mielenkiintoista kuunneltavaa matkaraporttien muodossa. Joo, mutta hei, tehdäänkö heti aluksi selväksi yksi asia, että täällä mä toimin matkan johtajana ja odotan teiltä molemmilta ensinnäkin herrasmiesmäiltä käytöstä ja sitä, että ilman mun lupaa, niin etenkään arska ei kato omille teille. Etenkään arska, näin on. Aamulla ja illalla, ihan totta, niin on aina nimen huuto ja silloin jokaisen on oltava paikalla. Tällaista vittua tää on ollut koko viikko. Et mä oon vaan odottanut, että joku tulisi ja hakisi mut pois täältä. Asukkaita Aleksandriassa niin on 2,5 tai melkein 3 miljoonaa. Ja väestöstä lähes 80% niin on arabialaistuneita haamilaisia. Ja lisäksi beduiineja, nubialaisia, berbereitä sekä muista Välimeren maista muuttaneita siirtolaisia. Ja onpa joukossa jokunen uskalikko siirtosuomalainenkin. Pääelinkeinona on nykyisin kasvavan turismin johdosta niin lähinnä erilaiset palveluammatit, kuten kamelivossikan eli kulimanin sekä rahanvaihtajan Robin Hoodin vaativat työtehtävät. Robin Hoodhan oli tämä englantilainen ylimystö aatelinen, joka iloisen rosvojoukkonsa kanssa ryösti rikkautta ja jakoi saaliinsa köyhille, kuten tarina kertoo. Pääkaupunki Kairon jälkeen Egyptin toiseksi suurin ja väkirikkain Aleksandria onkin sopivassa suhteessa sekoitus uutta ja vanhaa, mikä selittänee sen jatkuvan suosion nousun matkatoimisto Kari Ahola Travel Agency All Aroundin aina yhä edullisten tarjousmatkojen huunhalpojen hintojen ohessa. Hambran ja Faaraoiden laakson kiertoajolle starttaamme oman yhtiön iloisen värisellä bussilla aamulla heti kukonlaulun aikaan, nukuttuamme sitä ennen sikeästi hyvin ansaitut yöunet kansainvälisyydestään ja asiakasystävällisyydestään tunnetun Hotel Habanasserin viihtyisissä avokattosalongeissa, eli ulkohuoneissa Afrikan kirkkaan tähtitaivan alla. Ihan kirjaimellisesti. Löytyy tietysti jotain beduinisandaaleja ja liskonnahkas kloppanoita. Mut ne ei kyllä natsaa virkapuvun tai ajoasun kanssa yhteen. Ei todellakaan. Vaikka tietysti jos tollaset helminarun läskärit snikkaas klappeihin, niin sitä näyttäisi enempi niinku rock-tähdeltä vai mitä? No en tiedä. Mä voisin oikeastaan Jöstalle esitellä nyt meidän oppaan. Jaha. Eli tässä on Kaarle Kervinen alias Kenia Kalle. Kenia Kalle. Joo, ja Kalle on alun perin Kemijärveltä kotoisin. Tai isä on suomalainen ja äiti puolestaan pesun kestävä Bantu Kaunotar. Mamo Samban. Jaha. No sunkkakin on puoliksi vedupelle tai suomenruotsalainen. Jaha, mistä hän lähti? Siis Jöstä tai tää toimittaja Sundqvist on täällä Radiomafian ja Suomen Yleisradion hyvän tahdon lähettiläänä. Toimittaja. Eli tarkoituksena olisi tutustua taitavan oppaan ja mukavan mattaemännän johdolla 3 viikon ajan Afrikan mantereeseen. Joo, näin on. Eli tästä syystä Seppo tai Pauli luultavasti otti yhteyttä parhaaseen mahdolliseen tai ainakin vapaana olleeseen kielitaitoiseen Afrikan asiantuntijaan. No, kukas se on? No se oot sinä! Näin minäkin oon ymmärtänyt. Niin, mä poikien puolesta ainakin ymmärsin. Ja ihan aluksi voisit opastaa neuvoa, mistä me perkele löydettäis mullekin tollaset maihin nousu bootsit. Nää pehmeäpohjaiset pomarfinit on muuten mukavat jalassa, mut näis vois olla vähän pidemmät varhaat. Ei voi olla tarpeen no, kyllä tuolla viidakossa. Se on. Täällä syytä pitää mielessä, että maassa maan tavalla. Eli viidakossa ollaan vaikka paljaa jaloja mulkkusillaan, mutta täällä tarkastellaan siivosti. Jalassa sortsit tai siistit suorat housut ja sitten tällainen ilmaava kamelin karva kauhtana. Ja tää päällä kun kävelee niin kuin egyptiläinen, niin
Ei tarvitse välittää edes taskuvarkaista. No miten ne sit kävelee? No tälleen niinku ilmavasti. Ahaa, no niin kuin pyllyheilu. Helmat hulmute, kun mulla ei oo alla edes alushousuja. Eiks tunnukki heti niinku paljon vilposammalta? Koe kaikkien aikojen savanniseikkailu halki Afrikan idästä länteen ja pohjoisesta etelään Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman matkassa maaliskuun ensimmäisestä lauantaista alkaen kello 18.20 ja uusinnat keskiviikon ja torstain välisinä öinä. Amungo lelele Radiomafian matamba. Ja ilmastointi ainakin pelaa, kun ei ole kattoo ollenkaan. Aika vilposa. Täällä on parina yönä ollut pakkasta. Oho. Ja taamulla on sit munat huurus pitänyt kustaa tollaseen kurkkupurkkiin. Joo. Vaikka tuo käytävällä on vessakin, tai sellainen pelkkä reikä suoraan alakertaan. Jumala. Joo, mut mä en oo viittinyt säikyttää sitä alakerran rouvaa roikottamaan paimensauvaa sieltä paskaluukusta. Tää liikenne- ja lentokenttä häly tuntuu kuuluvan aika selvästi tänne hotellihuoneeseen. No joo, ei kyllä. Täällä nukkumaan pysty Erkkikään. Ei edes Erkki Kaisla. Onneksi on joka ilta ja yö ollut niin paljon muuta tekemistä. Mitä? Siis mä tarkoitan nyt lähinnä työtehtäviä, no enkä niin sitä humputtelemista. Kun puuttuvan katon lisäksi, niin täällä on todella ohkaiset seinät. Mun kello on nyt 01.30 paikallista aikaa. Ja jos mulla on hetki ihan hiljaa, niin kuuntelijatkin voi omin korvin todeta, miltä tää meininki täällä lentokenttähotellin ympärillä kuulostaa. Ja yleensä aamua kohden, niin tää metelöinti ja meuhkaaminen tuntuu vaan yltyvän entisestään. Samoin kuin lentoliikenne tietysti vilkastuu vielä huomattavasti. No, kuunnellaan. Parempaa pirssiä ei Ali Mahmud Motors parilla sanalla Egyptin punnalla saanut. Ei kai sillä rahalla, joo. No, mutta hyvinhän tää liikossa. No, onneksi tässä on näin käsivaihteet, niin no, ei aavikolla nukahda rattiin, kun on koko ajan niin jotain tekemistä. Tää on kyllä hirveä rotiska. Se olisi ikävä herätä tuot rotkan pohjalta romuleja ja ruumiskasan kesken, vai mitä? Siis kysyt sä multa vaan? Siis Jöstä tais koko viime yön tutkii niitä karttoja ja suunnitella sitä ajoreittiä. Tuskin sä edes kuulit, kun kriipa Ulla rääkäs keskellä yötä, kun ikkunan takana kurkki se tirkistelijä. Mikä helveti, tirkistelijä? Joku sekopää. Vaikka mun mielestä se oli lähinnä arskan näköinen. Älä nyt yhtä yritä. Mikä pötkökin on joutunut viettämään koko viikon selibaatissa, vaikka joka yö käynyt kaikkien ovien takana vonkaamassa. Haista nyt perse. Siinä ei olisi paljon tarttunut vongata tai vikitellä. Eikä siellä hotellissa ollut edes ovia, pelkät oviverhot. Ei ollut ovia. Mut myönnä pois, et mieli teki. Kun pikkasen vielä Ulla ja Ritun kanssa kiusateltiin sua pelkät bikinien yläosat päällä. Ei paljon alaosattamus kyllä. Ja kailutettiin me Kallellekin, et maistus varmaan sullekin. No. Et ehkä sä kävitkin kurkimassa tai virkistelemässä siellä meidän huoneen ikkunan takana. Kun sopivasti oli just sillä seinällä ne palotikkaat. En muuta huutoa sinne mun huoneeseen kulkkuseen, kun joku vähän niinku sun äänellä huus, että mä haluun munaa. Antakaa mulle munaa. No, ei ainakaan meidän huoneesta mitään sellaista huudettu. Ehkä se oli sit se salaperäinen tirkistelijä. Munahuutelija. Kaipasta etsi niinku mies seuraa, kun ei kerran meidän huoneeseen halunnut tulla ensi sisälle. Pyysitte kuitenkin. No vaikeimmista nyt suoranaisesti kyllä pyydettykään. Me taitamme tällä hetkellä matkaa maasto jeepillä halki hiekka aavikon, eli tarkoituksena on 36 tunnissa, eli noin puolentoista vuorokauden aikana ylittää yksi Pohjois-Afrikan ehkä pahamaineisimmista hiekka erämaista, niin sanottu Libyan aavikko, niin että heilahtaa. Aika vitunmoista haipakkaa tää Keniakalle tälle koslankotterulle on kyllä antanut. Tässä on keikuttu täällä kuin kanat orrella. Mulla on persekin ihan hellänä. Perse? Niin, et mitähän täällä Kalle varustekassis mahtaa olla? Mitähän siellä on? Jotain niinku kivikova ja kullin mallista. Vaikka mä juunasin tän väkin niinku pehmosteeks. Onks täällä joku dildo vai? Ei se on hei Kallen kassi ollenkaan, kun on toi Yleisradion logo. Siellä on sitä lähetyskalustoa, eli erilaisia mikrofoneja ja antennivahvistimia. Tällä sä apina istut mun laukun päällä. No sitähän mä olin ihan oikein. Täällä on joku dildo tai kumikikkeli. Siis pitäskö meidän pysäyttää tai tipauttaa tää tuppikuuli täydessä vauhdissa tien varteen? Ei, tässä ketään tipautuu. Kuule, se on kato tohon suuntaan.
kiertää sellaiset 700 kilometriä linnun tietä, niin vastaan tulee Kairo. Ai jaa. Ja täältä kun mä lahkeesta kaivan sellaisen 70 senttisen kaukoputken, niin se ei ole mikään tuppikulli, kun se on Kaira. Eiks Kairo ole lähinnä nyt niinku suoraan takana päin? No Kaira sojottaa kyllä yleensä suoraan eteen ja ylöspäin. No siitä puhutaan. Jopa suomenruotsalaisella Håkan Hottentotilla. Rakas matkapäiväkirja. Kirjoitan tällä kertaa lyhyesti, sillä kuten käsialastakin huomaa, liikkuvassa avoautossa tai jeepissä on vaikea kirjoittaa. Kadotimme äskeisen hiekkamyrskyn aikana yhteyden edellä ajavaan autoon, joka tällä hetkellä voi tietysti yhtä hyvin olla oikealla tai vasemmalla tai vaikka takana, sillä näkyvyyttä ei vieläkään ole kuin muutama metri. Yöstä ja Arska nukkuvat onnellisen tietämättöminä puoliksi hiekkaan hautautuneina takapenkillä ja minun pitäisi nyt vuorostani toimia kartanlukijana ja suunnistajana. Kuljettajamme Kalle kuuntelee kuitenkin lähes haltioituneena korvalappustereoistaan omia karaoke-kasettejaan, vaikkei kaverilla tunnu olevan edes sävelkorvaa. Olisin mielelläni tavannut tällä autiomaan yrityksellä vaikka jonkin varjoisan keitaan solisevan puron varteen pystytetyssä huvilateltassa Libyan karismaattisen johtajan Muammar Gaddafin, jonka miehekäs ja rumakaunis olemus teki minun jo teinityttönä syvän vaikutuksen ja aiheutti sydämen tykytystä, totta kai. Ehkä siihen vaikutti myös kakikankainen sotilasuniformu ja komea koppalakki, joihin olen aina ollut enemmän tai vähemmän heikkona. Tosin Muammar lienee jo huomattavasti vanhempi mies kuin vanhoissa lehtikuvissa, joita edelleen säilytään yöpöydän laatikossa kotona Lievälässä. Mutta kukapa meistä olisi täydellinen. Jatkan kirjoittamista myöhemmin, sillä nyt näyttäisi myrsky laantuvan ja ilma kirkastuvan, eli tunnelin päässä näkyy taas valoa, kuten sanotaan. Elevät ne sitten ole vastaan tulevan junan valot. Tai Muammar Gaddafi kamelin selässä. Toivoo Tarja. Heti ja aina kun on mahdollista, niin vesipullot ja säiliöt kannattaa täyttää. Tämä on niinku oikeastaan eka vinkki, mikä kannattaa ehdottomasti painaa mieleen. Niin vielä kun olisit muistanut mainita lähtiessä niistä vesipullosta ja säiliöistä, niin pitää ottaa mukaan. No Varska saa multa lainaksi tämän varapullon, mutta mistä Kalle sen sitten tietää, että onko tämä vesi edes juomakelpoista? Väri ainakin vähän epäilyttää samoin kuin nämä kuolleet eläimet tässä ympärillä. Mä huomasin kyllä saman. Joo, on useampia. Mut mä melkein uskaltaisin väittää, että tässä on luonto tavallaan tehnyt kepposen näille elukoille, jotka janoissaan on latkinut tätä lähdevettä apinan raivolla. Eli liikaa liian nopeasti. Niin, ja se, jos mikään, on suuri mahdollinen erehdys tai virhe, minkä voi tehdä, kun suuta kuivaa. Kyllä. Niin, tai jos nestetasapaino on vinksin vonksin tai ainakin heikun keikun, eli vettä pitää vaan pikkasen niinku pyöritellä ja huljutella suussa ja kielen kärjellä ja tavallaan niinku totuttaa elimistö pikkuhiljaa hörppimällä ihan pieniä vesimääriä. Vähän niinku joku karvanen aavikkorotta. Sulkka vai? Ei, kun tää on ihan oikeesti vakava juttu. Ilman vettä me ollaan kusessa tai joudutaan ainakin juomaan sitä. Kusta vai? Ei perkele. Kyllä. Mut se on ihan sama niinku epäilyttävän tai mahdollisesti saastuneen veden kanssa, että elimistö kannattaa ekaksi totuttaa siihen. Tai ihan ekaksi tietysti laitetaan tällainen tabletti tai kapseli vesipulloon, mikä puhdistaa sen juomakelpoiseksi. Ja sen sä sanot vasta nyt, kun mä oon jumalauta huljutellut jo monta litraa tätä kurkusta alas. Joo, mutta ihan yhtä hyvin me voitais koukata jo menomatkalla Kusumbari ja Kumbalavandan kautta. Katsotaas vähän karttaa, Kusumbari ja Kumbalavanda. Toisi kovin monta tuhat kilometriä tulisi ylimääräistä lenkkiä. Ja se ei oo täällä yhtään mitään, kun täällä voi lähimpää kauppaan tai kapakkaankin olla sellaiset 7000 kilometriä. Josta saa päättää, että mitä kautta me ajetaan, kun sä oot kuitenkin suunnitellut sen ajoreitin. No mun on helvetin vaikea sanoa tuohon yhtään mitään, kun ennen kylät näy edes kartalla. Siis, onko ne siis Malin vai Burkina Fason puolella? No siinä rajalla. Ja siellä on hienot maisemat. Mä kävin muuten ihan vaan ohi menne viime viikolla niin Mombasassa, kun sä niin kehuit, että se on kaunis paikka. Tosin se on nyt itärannikolla Keniassa, mutta siis pakko myöntää, että kannatti käydä.
Muut tytöt oli kato Tansanian puolella Dar es Salaamissa koulutuksessa ja jossain matkailualan seminaarissa sillä välin, kun mä loikoilin yhden. No tai, niin, mä loikoilin yksin siellä hiekkarannalla ja ihailin Intian valtamerta. Ja siinä kun mä selälläni makasin ja katselin sitä tähtitaivasta, niin yhtään ei kaduttanut, että mä hyppäsin koneesta ja otin taksin ja päätin tutustua vähän paremmin Mombasaan. No se niin. Taksikuski oli muuten myös nimeltään Mombasa. Mombasa Ketale. Ja mäkin sain sit soittaa sitä sen nahkahuilua. Niin roikku niinku kaksi kookospähkinää. Siis ihan oikeesti. Se oli semmonen jännä instrumentti. Pitikö sitä sit imeä vai puhaltaa vai muuten vaan niinku lutsuttaa suussa? Joo, mut kun joku piti ilmoittaa edunsaajaksi niissä vakuutuspapereissa, niin mä laitoin siihen sit sun nimen. No ei se ensimmäinen kertaa, oot sä mun nimen väärätänyt vekselin. Joo, mut tällä paprulla sitä fyrkkaa tulossa sulle. Minulle? Niin, et siinä mielessä mä yhtään ihmettelis, vaikka se keitaan vesi olisi ollutkin myrkyllistä. Miten niin? Tai ne sun vakuuttelut ei kuulostanut kauhean uskottavilta. No ei se myrkyllistä olla, kyllä sitä pystyy juomaan. Tässä on näitä uusia radiomafian lippiksiä, mitä helvetin. Lietteen Tero lähetti malliksi. Tai toivoit, että nämä näkyis kuvissa ja muutenkin. Eikä me nyt mitään helvetin mainoslätsiä jaeta meidän afrikkalaisille ystäville ja tuttaville, jos me nyt niitä ystäviä tällä reissulla onnistutaan edes saamaan. Näissä on aika villin näköiset nämä rastakäkkyrät. On villin näköiset, saatana. Tai tämä perukki, mikä kuuluu tähän lippikseen. Joo. Ja Tarjalle löytyy sitten tällaista enkelinkiharamallia. Mikäs? Katoppas. Oi ei. Vai haluaisiko sunkka mieluummin tämän börjepörössä? En todellakaan. Onks ne hiukset niinku ommeltu kiinni niihin hattuihin vai? On. Eiks se aika rajun näkönen? Mun pääs tällanen presa tai presa. Wow. Ota pois se nyt, hyi helvetti. Mä oon vähän niinku joku nuori narkomaani. Kyllä, tai vähän jo vanhempi narkomaani. Mitähän vittua se Teron päässä on mahtanut taas liikkua? No mie ei, tuntien ei mitään. Mutta se varma. On ainoa, joka pikkujouluissa osasi omasta mielestään tanssia polkkaa, vaikka biisi oli kyllä lähinnä regeitä. Tässä kun tätä loputtoman tuntuista hiekkaa erämaata katselee, niin mielessä herää kysymys, että onko tämä Pohjois-Afrikka lainkaan Afrikkaa. Maantieteellisesti näin tietysti on, mutta kaikessa lohduttomuudessaan maisema ei millään muotoa muistuta matkailumainoksista tuttuja näkymiä sademetsäviidakoista eikä edes Afrikka-aiheisissa postikorteissa lähes puhki kuvattua kitukasvusta savannia. Onko sunkka saanut auringonpistoksen vai mitä sä höpisät itse? Ei, kun mä luin ääneen Jukka Harman mainiota matkakirjaa äärimmäisyyksien äärellä tekijäihmisen toinen tuleminen. Onko säkin ikinä käynyt Afrikassa? No ainakin tämän kirjan perusteella lukijalle syntyy kyllä sellainen mielikuva, että on. No se on kynä miehiä, niin kuin Lietteen Terokin. Tai mä repesin, kun mä luin siitä Radiomafian vuosikirjasta sen Lietteen Törtön tositapahtumiin perustuvan kiertuekuvauksen lahkeesta toiseen. Siis se oli kieltämättä aika koskettava kirjoitus, oli. Varsinkin jos se kirjoitti omasta elämästään. Onks tei muuten yhtä kuuma kuin mulla, kun aika lämmin on. Aivan hiestä märkä. Et oikein niinku valuu hiet pitkiä selkää ja sääriä. Ootko sä varma, että se on hikeä? Miten niin? Meinaa vaan, et ehkä sua kutittaa kotterosta, kun mulla on päällä pelkät liikennelaitoksen leopardin tarvun. Älä näköiset housut kyllä. Mihinköhän mä pakkasin se mun helle kypärä ja ne safarishortsit? Arska vois kattoo sieltä moskiittoverkkokasan alta, et näkyykö siellä penkin takana sitä mun rinkkaa? Joo. Ilma on nyt hiekkamyrskyn jälkeen kieltämättä hyvin hiostava. Lämpötilakin lienee jotain reilut 60 astetta, mikä johtuu osittain tietysti myös kuumana hehkuvan ja väreilevän hiekka-aavikon lämpötilasta. Eli ei mikään ihme, jos vähän hikoiluttaa. Joo, mutta kokonaisen junan ostaminen vetureineen päivinne olisi lohkassut melkoisen loven matkakassaan. Tässä on koko ajan syytä huolehtia siitä, ettei ylitetä matkabudjettia. Joo, siis joo. Tässäks me nyt sit nukutaan mikä vai? Mikä tässä on vika? Kivikovalla ja likasella ja öljyläikkäisen veturilattialla. Mä vähän jotain muovia alle. Sitsi vois älynyt ottaisi joku uhimapatjan mukaan. Onks sunkaan käsitys siitä, että minkä ikäinen tää iloisesti virruileva veturinkuljettaja on? Minä en tiedä, aika nuori tai mä veikkaan, että korkeintaan 13. Siis etteikö te nyt on mihinkään tyytyväisiä? Ei se käveleminenkään kaikkien retki- ja majoitusvälineiden kanssa tuntunut maistuvan kenellekään. Eikä se minun syyni ole, jos muutama satasen maastoautosta katkee molemmat akselit yhtä aikaa. Ja tämän viikon ainoa vuorojuna Kurussa, siis Dabolan kautta Konakriin, on täyteen buukattu. Mä en tiedä, näettekö te niitä jokilauttoja tai sellaisia lautahäkkyreitä, millä me oltaisiin päästy puolta halvemmalla Tinkissojokea pitkin Mamuun asti, tai sitten luultavasti ei. Tämän opaskirjan mukaan Tinkissojoki on kuuluisa mahtavista yli 70 metrin korkuista vesiputouksistaan, että siihen verrattuna tämä väliaikainen majoittuminen tänne veturilattialle on kyllä lastenleikki. Niin vähän niin kuin veturilla ajaminenkin. Ja taas menti.
Nämä kylät ja kaupungit ja asemat on kaikki ihan samannäköisiä. Yhtä vaatimattomia. Sinuna mä nyt kovin paljon kurkkistaan työtäs päätä ulos veturiikkunasta, kun tullaan syvemmälle viidakkoon. Ihan vaan niinku oman turvallisuutes kannalta voisi olla viisas pitää pää piilossa. No kyllä tästä näkee, jos siellä on joku puunoksa tai puhelinpylmäs, niin voi kolauttaa nuppinsa. Oi, siis tää tuntuu niin ihana viileltä tää ilmavirta, kun se hyväilee kasvoja ja kaulaa ja koko ylävartaloa. Saiskohan tuonne katolle kiivetä, niin vois bikinit päällä ottaa saman aurinkoon. Älkää helvetissä, kun tää on muutenkin jo ihan riittävän vaarallista. Niin, mut on sit tommoset matalat kaiteet molemmin puolella. Joo, mut niistä ei oo mitään hyötyä, kun puhallusputkella tai rottikijousella ammutaan myrkkynuoli esimerkiksi ohimoon. Joo. Tää on sotaisa ja Riina halusi Fulaniheimon harjoitusmaastoa. Ja tuo katolla te olisitte nuorille sotureille oiva maalitaulu. Eikä siihen katunga myrkkyyn ole olemassa mun tietääkseni minkäänlaista vasta-ainetta. Et siihen kastetun myrkkynuolen osumasta seuraa kuolema muutamassa sekunnissa. Joo, ja sellainen puhallusputki on yllättävän tarkka vähän pidemmälläkin matkalla. Voi perkele. Mä luulin äsken siellä asemalla, että niissä kidellä oli nokkahuilut, millä ne meidän soittaa joku sävelmä, kun juna lähtee. Nyt kannattaa olla aika hiljaa, tai mä yritän nyt kuulostella, mikä täällä on meininki. Onko se kylä sit jossain lähellä vai? Älä huuda, hei. Mä vaan ajattelin, kun ei ollut minkäänlaista aseman rakennusta tai edes laituria radan varressa. Et ollaankohan me edes oikeassa paikassa. No, kartan ja kompassin mukaan Kelelelen kylä sijaitsee noin 4 kilometrin päässä tossa suunnassa. Me ollaan suunnilleen, jos kartalta katsotte, niin näillä maineli rajalle. Tästä matkaa vielä yli 50 kilometriä. Siis ja mulla hiertää nää kurkukengät jo nyt niin ilkeästi, että joku saa kyllä kantaa mut selässä. Pakko oli vissiin laittaa korkokengät jalan. Ei sit joku hei näistä kepeistä ja telttakankaasta sais kyhättyä paareja tai jotain kantotelinettä, kun tässä kolme riskiä hyväkuntoista miestä. Älä liiku yhtä hei, kun se ei ole mikään keppi siinä sun jalkojen juuressa, vaan äärettömän myrkyllinen mustavalkoinen bilabala eli tamtamkäärme. No se leikkii vaan kuollutta silloin, kun se saalistaa. Joo, ja viidakossa on oikeastaan hyvin vähän sellaisia asioita, mitä voi käytännössä opettaa ilman tietynlaista terveysriskiä. Eli tää on vaarallinen paikka? Ja täällä lähes kaikkeen liittyy vaaratekijöitä, jotka voi pahimmassa tapauksessa olla kuolettavia. Kyllä, kyllä. Tai ainakin seuraukset voi olla kohtalokkaita. No missä sä, Kalle, olet näitä taitoja sitten itse oppinut tai opiskellut? No, lähinnä mun äidin iso setä Gumba ja Marimba opetti mua silloin, kun oltiin Gusumanassa kesälomalla. Niin. Tai se oli silloin tietysti talvi, vaikka ulkona saattoi olla sellaista 50 astetta lämmin. Joo, se on vähän toisenlainen talvi täällä. Oikeastaan ainoa ero oli siinä, että silloin saattoi vettä useampana päivänä peräkkäin. Ja sitä saattaisi tulla 2-3 metriä muutamassa tunnissa. Ja veden pinta nousi hyvin nopeasti ihan sinne koulutalon portaille ja kuistille asti, vaikka se sijaitsi korkealla kukkulalla. Niistä luostarikoulun opettajista mun mieleen on erityisesti jäänyt yksi Babsi, eli Barbara Bailey. Todella ihana ihminen ja monipuolinen opettaja. Siis aika nuoren näköinen niin kuin luostarikoulun opettaja. Siis lähinnä tulee mieleen kyllä joku tytön heitukka ja hepsan keika tai homsan tuusa. Nee. Vaikka silmien ympärillä iho on selvästi rypistynyt. Niin, kun se kuva on ollut mun lompakossa yli 10 vuotta. Ehkä se on sitä rakkautta. On mullakin himassa seinällä Playboyn keskiaukeama tyttö Sandra vuodelta 73. Et ehkä sekin on sit jonkun sortista rakkautta. Ihan niin kuin se peili mun makuhuoneen katossa. Vaikka Somin mielestä se on vaan itse rakkautta. Niin se on. Sombuanassa on sellainen asuankin sanonta kuin Azimbo Nanga Mandela. Eli polku, jota kävelen paljon jaloin, voi olla piikikäs. Miten se niinku tähän liittyy? No, ei mitenkään niin. Tai tavallaan jokainen on tietysti yksin sydänsurujensa kanssa. Ja oman onnensa seppä. Mm-hmm. Tai sit sanonnasta on tehty laulukin, mikä voitti toissa vuonna Afroviisut. Vai tuliko se nyt toiseksi?
Mikä tää sit on, jos ei tää on banaani? Mulla on melkein yhtä hirveä nälkä kuin janokin. Siis joo, mut ehdottomasti kannattaisi ensin kysyä Kallelta, aina kun se on mitään, mitä tää luonnosta löytyy. Vai onks tää nyt ihan tavallinen banaani? No, näytäs. No se on vähän eri värinä kuin niin. Yleensä ne on tähän aikaan vuodesta vihreitä, mut kyllä tollasen tummaorasin tai okran värisen kääpiöbanaani voi huoletta pistää poskeen. Maku voisit olla kyllä yllätys. No vittu, kun on niin nälkä, et näköä haittaa. Ei muuta kuin pistetään banaania poskeen. No joko me ollaan todella pahasti eksyksissä, tai sitten on oltava Atlantin valtameri. No sitä vois käydä kysymässä noita alastomilta auringonpalvojilta tai nakuuimareilta. Tyttöjä. No mä oon vapaaehtoinen. Sinäkö? Älkää sit ihmetelkö, jos tytöt tahtoakin mut yövieraaksi johonkin viihtyisästi sisustettuun savimajaan. Ihana ruoantuoksu tuntuu nenässä. Vähän niinku kattilas porisis joku eksoottinen possupata. Tai ihmisen aivot. Tää seutu on niitä viimeisiä, missä ihmissyönti on sallittu muutaman viikon vuodessa. Eli just näin maaliskuun alussa. Ja Arska voi mennä kysymään heille. No mulla olisi noille friiduille piilos pientä purtavaa tai suupalaa. Lihaa säästämättä ja laadusta tinkimättä, kun ei vaan pure sitä poikki. Radiomafian asiamiehenä ja agenttina minut on valtuutettu tälläkin reissulla toimimaan perinteisen kuuntelijakilpailun virallisena valvojana, ja Tarja voi puolestaan toimia onnettarena ensi viikon suorassa lähetyksessä. Tämä tietenkin sillä edellytyksellä, ettei meitä ole syöty tai lyöty hengiltä, sillä vaaroja siellä viidakon kätkössä varmasti vaan niin jatkossa vielä aiempaakin enemmän. Just tossa hyvin huolestuneena seurasi niin. Pavianilaaman paniikinomasta pakoa puullat. Vai katsele, mitä sä sinne päin. Et luultavasti sieltä on tulossa joko leijona tai villintynyt virtahepo, eli hippo, mikä on itse asiassa lepposasta ulkomuodosta huolimatta viidakon vaarallisin eläin. Sunkka vai? Ei kun virtahepo. No se on sama asia. Se ei ole sama asia. Vaikka sunkka on kokoonsa nähden ehkä vielä läskimpi. Jumala. Onks tää näkynyt muuten pientä neekeripoikaa, kun noi friidut kaipaili jotain heimopäällikön pikkuveljeä? Tai solkkas epäselvällä englannin kielellä, että jos ei sitä kadonnutta kakaraa löydy, niin sieltä on kohta muu kylänväki tulos täysissä sotamaalauksissa rummut rämiste. Voi helvetti. Sitä ne pavianitsit äsken pelästy. Noi tytöt vai? Ne taas kyllä pelästy, kun mä kaivon kaukoputkeen esille. Se liikkuu lihavaks mieheks yllättävän ketterästi. Sillä välin, kun sissiväpeli Sunkka Sundqvist ja kaikkien alojen erikoisasiantuntija Kenny ja Kalle suorittaa jonkun taitavan harhautuksen ja johdattaa viholliset keihäsmiehet huitsi vittuun täältä hiekkarannalta. Me voitais Tarjan kanssa kysyä se kuuntelijakilpailu kysymys. No mikä ettei? Eli mitä olisit valmis maksamaan muutaman minuutin mittaisesta märkäjumpasta matkaemäntä ja mannekiini Tarja Loposen kanssa? Vastaukset mieluiten postikortilla osoitteeseen Radio Mafia, Koeläin puisto, postilokero 17, 00024 Yleisradio. Ja palkintona kaikkien vastaajien kesken arvotaan villi viikonloppupaketti tämän tippatautisen takkutukan kanssa. Siis näytäs vähän sitä lappua. Mitä? Arvasin, että sä keksit ton omasta päästä. No se on kyllä totta, kun ei siitä sulle kenenkään tarttanut mitään maksaa. No, ei ne meitä oikeastaan edes metsästänyt, kun ne seurasi jotain haavoittunutta leijonaa, mutta perkeleen kovaa tulivat perässä tonne purolle asti. Se on tää Kalle muuten aika epeli matkimaan eri eläinten ääniä. Älä perkele. Sä joten et olisi sitä leijonaa ruvennut matkimaan, niin oltais luultavasti saatu olla ihan rauhassa. Ai jaa, no annas pieni ääni näytä. Mut ei sitten sitä leijonaa, tai taas ollaan kohta takaa ajettuina. No, jos mä matkisin tai imitoisin vaikka tätä iskelmälaulajaa. Arska. Mutta sulla on erehdyttävästi samantyyppinen ääni kuin Burkina Fason suosituimmalla bobon kielisellä laulajalla Anatoli Susumballa, eli Andyllä. Älä perkele. Tosin se laulaa nykyisin myös englanniksi. Yövytään nyt oikeastaan ensimmäistä kertaa vaatimattomissa teltoissa, joiden ohuen kankaan läpi näkyy kaikki. Tai Arskakin näyttää touhuavan omassa teltassaan jotain, mitä mä en nyt välttämättä haluaisi katsella.
Jystä teki aikaisemmin Niilalla kuivista risuista niin suuren nuotion metsäaukion keskelle, että kipinoita sinkoili varmaan monen kilometrin päähän ja sytytti luultavasti sielläkin samanlaisia laajoja viidakkopaloja, kuten Kenia Kalle arveli. Onneksi ensi yönä on luvassa sadetta ja ukkosta, että saa nukkua rauhassa. Ei tällä kertaa muuta kuin hyvää yötä, rakas päiväkirja. Arskaksia mun teltan ulkopuolella tuhisee. Taas uusi päivä, tosin sateisempi, mutta matka taittuu huomattavasti joutuisammin, kun alla on edellistä huomattavasti uudempi ajoneuvo. Ja tällä kertaa tämä jeppi on aivan omiaan savannilla ajettavaan epäviralliseen safarirallin. Tässä on jopa turvakaaret ja kamerajalusta ja istui täällä katolla, joten täältä näkee ajettaessakin vähän pidemmällä. Eiks nyt taas vittu vähitellä ja mun vuoro tulat sit taas sinne katolle, kun Keni ja Kalle on taas präkässä kunnon killeri. Se on tää kuoppainen tie, kun panee multa vatsaan. Ajetaan eteenpäin vaan. Onneks penkistä tuli edessä, niin kaikki tuoksut tuntuu siellä takapenkillä, mutta tässä ei oo tuulilasia. Jos ei teit haittaa, niin mä tuulettaisin tässä samalla pikkasen mun hurrun heitä, kun ei oo moneen päivään päässyt pesulle. Kyllä haittaa. Jumalauta, et riisun nyt pöksyä tämä pyöry. Ihan totta, hei. Mitäs noi kasango-eläinpuisto poliisit noin tarkasti meitä kiikat? Pistä, Tarjan, nyt ne housut jalkaan, niin ei tuu mitään sanomista tai sakkolappu, kun tää Monsanto on aika puritaaninen pikkuvaltio. Josta vois lopettaa se kivien heittely. Mitä? En mä oo mitään kiviä heitellyt, vaan noi kyläläiset tuot kuorma-auton lavalta pommittaa meitä koko ajan jollain kakkakikkaroilla. Eikö tällainen kuivattu kojootin kulli tai aavikkokoiran siiti, niin sopisi siihen Makkosen Pauli työpöydälle hyvin? Sopis. Ja Harma Jukalle mä ajattelin ostaa tollasen botnupirin. Eli se on sarvikuonnan naaraan pimpistä tehty puhallinsoitin. Siis koitetaan nyt pysyä asiassa ja hankitaan mieluummin matkalla tarvittavia vehkeitä ja vempaimia ja arskalle vaikka se vesipullo. Mutta sinne ei sit lorotella muuta kuin lähdevettä. No perkele, kun mä ajattelin just vetää perseet olalle, kun päästään takas teltoon. Jätä pullot tänne, et saatana. Täytyy sit lorottaa kurkusta alas pari litraa paviaaniolutta tai tätä babuunibisseä, kun ei tätä selvipäkästä sikakaan. Mikä hätä sulla täällä on saanut? Tää on ollut yhtä kidutusta koko reissi. Eikä ole. Olli voi olla onnellinen, ettei sillä saatu pummattua nyt matkalippuja. Ai niin, miten niin saa? Mitäs se mun murjani ystävä täällä murehtii? Ei täällä mitään murehdita. Long time no see. Hyvä Olli, hyvä. Mä toin jopa omat evät pientä patikkaretkeen varten. Kesta hei! Arvaa kuka tuli! Isännöitsi Olli! Voi jumalauta, sehän tästä enää puuttukin. Koe kaikkien aikojen savanniseikkailu halki Afrikan, idästä länteen ja pohjoisesta etelään Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman matkassa maaliskuun ensimmäisestä lauantaista alkaen kello 18.20 ja uusinnat keskiviikon ja torstain välisinä öinä. Amungole lele, Radiomafia matamba. Amungole lele, Radiomafia matamba.